Mun nimi on Olli Herman, Reckless Love-yhtyeen laulaja, The Local Band-yhtyeen laulaja, nykyään myös soolo-artisti. Ja kyllähän mä teen kaiken näköisiä radiohommia ja televisio-ohjelmia silloin tällöin myös. Eli tämmönen sekalityömies viihdyttämisen saralla. No Kuntokompassilla mä oon käynyt pari vuotta. Eli mä muutin takaisin Helsinkiin tuossa pari vuotta sitten. Ja tuttu valmentaja Mikko Kyyhkynen täällä sitten meikäläistä päätti jatkaa meikäläisen coachaamista. Oltiin Mikon kanssa jo Tampereella aikaisemmin pari vuotta touhuttu. Eli yhteensä 4 vuotta personal trainerin opissa ja valmennettavana, coachattavana ja tsempattavana. No siis mä en näe sitä haittoja ollenkaan, päinvastoin pelkkiä hyötyjä ja suurimmat nyt ehkä varmaan just se, että no ensinnäkin mulla tulee se, että jos mä yksin treenaan, niin siinä on kuitenkin aina se, että sä oot yksin siellä, niin mulla jää aina semmoinen viimeinen effortti. Siihen tulee jos vaikka antaisikin 100% salilla, niin sit kun sulla on treenikaveri ja varsinkin coachi siinä vieressä, niin sit tulee se 120. Että aina antaa vähän enemmän ja aina vähän jättää enemmän sinne salille. Plus sitten, että sulla on ammattilainen siinä vieressä, se katsoo sulle, että kaikki liikkeet menee just oikein, liikeradat menee oikein, treeni menee varmasti perille, se ettei mitään turhia juttuja siellä salilla, vaan niin kuin, sit tulee tehokasta siitä treenaamisesta. Se on ne isoimmat hyödyt ja kyllähän niin kuin muutenkin. Kyllä se on paljon mukavampaa harrastaa liikuntaa kimpas kuin yksi.